71, lyhyt vasen loiva 7, vasen loiva kapea 71, pitkä oikee M. 8, lyhyt oikee eri 6, vasen ja oikee nopea loiva alku hämää vähän hiekkaa. 3, vasen loiva vähän hiekkaa, jatkuu pitkä eri ja pitkä oikee loiva 2, vasen nopea ja oikee tosi hidas hämää. Etin, vasen plus suppu, jatkuu K, 4, lyhyt oikee K, 7, pikkunyppy 1, vasen helppo 3, lyhyt oikee eri, 281, pitkä oikee tiukka ja vasen K, 8, oikee laita nyppy täys ja pitkä vasen helppo 2 osaa ja lyhyt oikee helppo, 4, oikee, 2 oikee plus, 4, lyhyt vasen, ja lyhyt vasen,